Hei, olen Annika Mihalson, lehtori Hämeen ammattikorkeakoulussa. Ennen vanhaa oli kaikilla maatiloilla paljon kotieläimiä. Oli hevosia, lehmiä ja lampaita. Ja nämä tarvitsivat laitumia. Laitumet olivat yleensä lähellä talouskeskusta. Niitä oli helppoa käydä tarkistamassa päivän aikana tai kerran päivässä ja myöskin tarkistaa, että niillä oli vettä. Suolaakin annettiin aina lisää laitumilla eläimille. Luonnonlaidun on sellainen alue, jossa kasvaa tietysti luonnon heinää. Eli se ei ole viljeltyä heinää, se ei olekaan peltoa. Ja yleensä alueet olivat sellaisia, jotka olivat vaikeasti hoidettavia koneellisesti. Hakamaissa löytyy yleensä niin puita kuin paljon kiviä. Ja edelleen näitä alueita hoidetaan kaiken parhaiten laiduntamalla. Laituimilla on erilaisia kelloja. Sitten on hiirenvirnaa. Sitten on ketoneilikkaa. Tässä ainoastaan yksi kukka enää kukkii. Niittyjen hyvä indikaattorilajike, eli minkä avulla sä tunnistat, onko niittyn kasvillisuus edelleen hyvä, on tumma tulikukka. Siankärsämö on kasvi, joka löydämme usein luonnonlaitumilla. Siankärsämö käytettiin ennen vanhaa paitsi teeksi, niin myöskin tällaisen hyttys- tai ötökkäkarkkotteena. Sitä hierottiin esimerkiksi hevosten sivuihin ennen kuin mentiin ratsastamaan ja se piti sitten paarmat loitolla. Pitää varoa, ettei hieroo esimerkiksi lehmien utareisiin, koska tämä siankärsämö on niin voimakas, että se voi jopa tarttua myöhemmin maidon makuun. Ahdekaunokki on erittäin hyvä kasvi pölyttäjille. Se kukkii pitkään myös myöhään syksyllä. Esimerkiksi kimalaiset hyödyntävät erittäin paljon tätä kasvia ruokakasvina. Poimulehtiä on hyvän monen erilaisia lajia ja poimulehti viihtyy myöskin erittäin hyvin luonnonlaitumilla. Jos on erittäin kuiva kesä, niin silloin voi nähdä hyvin laajoja alueita, jossa näitä poimulehtiä kasvaa. Niittyleinikki on lehmille myrkyllinen kasvi. Vaikka luonnonlaitumilla on joitakin niittyleinikkiä, niin yleensä lehmät eivät itse syö niitä. Saniaiset, vadelmat ja mesiangervoo. Näistä kasveista voi olla riessaa perinnemaisemien hoidossa. Niitä on vaikea saada pois, mutta laiduntamalla ja erityisesti aloittamalla laidunkausi erittäin aikaisin keväällä pidät niitä kurissa. Sen lisäksi niin voi olla myöskin nokkosia ja nokkonenhan on merkki siitä, että maaperässä on liikaa ravinteita. Lehmän lannasta on paljon hyötyä. Lannasta hyötyy monet sontiaiset. Vanhemmasta läjästä näkee pieniä reikiä. Ja tällaisessa läjässä on eri lajikkeita. Osa on pinnassa, osa on keskellä ja osa on ihan läjän pohjassa. Luonnonlaitumella, haoissa ja metsälaitumella on paljon puuta. Lampaat ja lehmät, ne pidävät erittäin paljon lehdistä. Ja lehdestä ja myöskin kuoresta ne saa mineraaleja. Esimerkiksi haavanlehtiä on todettu, tai ennen vanhaa vanhassa kirjallisuudessa kirjoitetaan, että ne auttaa näiden elimistön parasiitien torjunnassa. Ja lehmillekin ennen vanhaa tehtiin lehdeksiä ja annettiin niitä sitten talvella. Jopa niin, että kaadettiin kuumaa vettä lehmien päälle ja lehmille tarjottiin talvella ihan lämmintä ruokaa. Ei ole mitään tarjottavaa. Mitkä ovat sitten luonnonlaitumien hyödyt? Taloudellisestihan näistä saa erittäin moninainen, monilajikkeiden sisältävä rehu. Eli lehmät voivat itse valita,
minkälaisen kasvin ne täällä luonnonlaituimella syö. Tämän lisäksi tämä laiduntaminen edesauttaa sitä, että kasvillisuus on matalana ja siitä hyötyy sellaisia lajikkeita, jotka haluavat ja tarvitsevat paljon valoa. Ja myöskin sitten monen erilaisia hyönteisiä hyötyy laiduntamisesta. Ja kun on hyönteisille hyöty, niin tietysti tänne alueelle myöskin käy sitten lintuja hakemassa itselleen ruokaa. Ja kun täällä sitten on lintuja, niin tulee myöskin monet pieneläimet, jotka viihtyy alueella. Ennen vanhaa näitä luonnonlaitumien pienet metsiköt ja niissä oli yleensä monen erilaisia puita, niin haettiin myös näiltä alueilta ihan käyttöpuuta erilaisiin esineiden valmistukseen. Nykyään on myöskin taloudellinen hyöty, koska jos sä hoidat perinnemaisemaa, niin voit saada taloudellista tukea. Perinnemaisemia ja tällaista biotooppitukea voi hakea. Jos taas pidät luonnonlaitumilla myöskin maatiaiseläimiä, kuten esimerkiksi kyyttö, niin silloin sä voit myöskin hakea maatiaiseläinteen liittyvää alkuperäiskarjatukea. Mustialan luonnonlaituimet sijaitsevat talouskeskuksen lähellä ja meillä on aika paljonkin näitä alueita, jotka ovat jääneet nykypäivänä hyödyntämättä. Helmi-hankkeessa Mustiala on sitten saanut uudestaan otettu luonnonlaitumia käyttöön ja tukea on saatu muun muassa aitojen rakentamiseen ja myöskin osa-alueiden raivaukseen. Mustialan luonnonlaitumien hoidossa niin ollaan vasta alussa. Monet näistä luonnonlaitumista ovat liian rehevöityneitä. Ja syy on se, että meillä on ollut pääsy eläimille suoraan pellosta näihin luonnonlaitumiin. Ja silloin usein ne käy syömässä pellolla ja sitten ne käy nukkumassa ja viettää aikaa luonnonlaitumilla ja silloin siirtyy ravinteita pellosta luonnonlaitumiin. Mutta pitkäjänteisellä hoidolla niin alueet kyllä hoituu kuntoon. Että se ottaa aikaa, se ei ole hetkessä, ei ole saatu takaisin näitä huomionarvoisia kasveja, joita yleensä hyväkuntoisella luonnonlaitumella kasvaa.